Tää on nyt niinku part 2 tässä liimatouhussa, ei tästä ei tästä yhtään mitään. Tompan liimaskuun. Jes, se laitetaan jo kerran, sit mä omitan, et anna mä näytä ja sit mistä tästä ei tuu mitään. Kato, voi vittu. Se on älyttouhu. Nyt mä ruuttaan sut täyteen tänne. Ootko valmis? Mitä ruuttaat? Paras sun aivan. Noin se meni! En mä usko. Kyllä se sieltä tulee sit. Onkohan täällä? Tuis.